Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on kuulkaa koittanut se päivä, että niinkin kaukaiselta tuntuva ajatus kuin Hollantiin ja Nijmegeniin lähtö, niin se on koittanut. Eli tänään on lauantai 13.7. Ollaan tässä ajeltu hyvä tovi jo tonne Helsinki-Vantaan suuntaan ja sieltä olisi sitten tarkoitus KLM:n siivillä painaa tonne Amsterdamiin ja Amsterdamista junalla Nijmegeniin. Meillä on totta kai mukana jo perinteiseksi muodostunut rytmiryhmä, samat karvaturvat eli Ake ja Riki. Nyt kun on puoli vuotta painettu hommia ja H-hetki lähestyy, niin voitais tässä kohtaa ottaa jo perinteeksi muodostunut moottoritie galluppi. Otetaan tällä kertaa semmonen aihe, kun että kuinka paljon jännittää nyt kun lähdetään mittaamaan menestystä ja asteikko vanha tuttu 1-5, eli 1 ei jännitä yhtään ja 5 jännittää niin perkeleesti. Lähdetään vaikka kuskista Akesta liikenteeseen. Joo, mullahan, jos voisit aamulla siinä vähän 5 jälkeen, kun heräsin kädet täristen, niin jos olisit silloin kysynyt, niin se olisi ollut ihan ehdoton 5. Mutta kyllä nyt tässä sitten ajettua ja kun on totuus valennut, että sitähän kohta oikeasti ollaan siellä, niin se on enää 2,5. Joo, se on. Pieni jännitys pitääkin. Rick. No tässä on koko alkuviikko lomailtu perheen kanssa, niin ehtinyt ajattelemaan koko asiaa oikeastaan, niin 1. No niin. Itse varma 1. Joo, tähän mä sanoisin. Tietysti kun tietää mihin on menossa, niin ei ehkä silleen jännitä, mutta silti täytyy sanoa, että mulla oli tänä aamuna pikkusen semmosia perhosia vatsassa. Niin vaikka se ei tietysti kaikkien mielestä mikään numero olekaan, niin mä sanon, että 1,5. Tästä voidaan puida nyt sitten, että sensuroidaan nää kaikki. Niin on, sensuroidaan nää kaikki. Joo. Mut ei siinä mitään. Tosi hyvillä mielillä lähetään ja eiköhän tästä tuu melko unohtumaton reissu. Katsellaan. Mutta matka jatkuu. Täällä koetaan jo reissun ensimmäisiä tämmöisiä tiukkoja hetkiä, kun ruoka pitää tilata kännykällä ja hermo menee. Saatiin rimpuiltua itsemme tänne ensimmäiseen junaan. Tää menee Arnhemiin ja siitä sitten lyhkäisempi yhteys niin Nijmegeniin. Lentomatka meni ihan kivuttomasti, olivat arponeet vähän ekstra jalkatilaa ja pienenä vinkkinä niin KLM:llä saa vielä ilmasta kaljaa, eli miellyttävästi suju lentomatka. Nyt ollaan Arnhemissa. Tässä on ihan nopea junavaihto.
ihan kohta pitäisi lähteä ja 13 minuuttia sitten niin seuraavaa junaa, eli melkein ollaan jo perillä. Olen ruvennut näkemään muitakin saman harrastuksen parissa olevia ihmisiä. Yllättävän hyvin lentokentällä jo huomasi, että ketkä on tulossa samaan paikkaan. Tommonen aika samanoloinen habitus on kaikilla. Mutta hienoa olla täällä. Nyt vielä viimeinen legi ja sen jälkeen Dösällä Heimensordiin ja päästään niin sanotusti virittäytyy tunnelmaan. Niin sitä heilahettiin Nijmegeniin. Nyt odotellaan vaan Heimensordin pussia ja ruvetaan olemaan sen puolesta voiton päällä. Ei tarvii enää muuta kuin vaan nauttia. Vai mitä? Näin on. Kyllä. Ollaan päästy leiriin ja löydetty tosta oma tupa ja asetuttu taloksi. Nythän tässä ei sitten oikeastaan oo enää kuin marssivalmistelu ja pari päivää ja hengailua ja tommosta, mutta on täällä kyllä hieno olla pitkästä aikaa. Vähän semmonen fiilis, kun olisi palannut rikospaikalle tossa bussissa, kun tultiin tänne Heimensordiin. Odottavat fiilikset tietysti, että miten reissu tulee menee. Että säätiedotukset sanoo, että alkuviikko on vähän viileämpää, mutta sitten perjantai saattaa olla jo oikeasti tosi kuuma päivä. Että katsotaan. Mutta vielähän tässä on aikaa tilanteiden elää ja muutenkin. Siitä se lähtee. Taas ollaan Karjalla. Löydettiin kaljateltta. Homma menee hyvin. Äiti, lähetä lisää rahaa. Oleet loppu kesken. Ai että. Vielä naurattaa, mutta katsotaan miten perjantaina. Excellencies, Generals, representatives of the participating countries, ladies and gentlemen, comrades, a very warm welcome to you all here at Camp Heimensord. Käytiin lipun nostossa oikein porukalla vähän ihmettelemässä meininkiä. Mikäs teille jäi fiilis lipun nostosta? Olihan siinä ihan kunnon sotilaallista toimintaa, oli jopa kansainvälistä. Joo. Kelmit pääsitte eturiviin siihen. Päästiin eturiviin ja todennäköisesti paikallisia uutisia. Pitää vähän googletella. Hei ja Norge! Niin pitää vähän googletella, että jos näyttäisi uutisissa, mutta ei siinä mitään. Päiväsuunnitelma on vähän auki. Meidän pitäisi varmaan rannekkeet hakea, että päästään kaikkiin laitteisiin ja sitten tuolla olisi vähän paraatia ja mä mietin, että pitäisikö sitä lähteä kuvaamaan. Ja kaupungilla nyt ainakin käydään tänään jollain.
Täällä on nyt Vierdagsen viralliset avajaiskinkerit kohta alkamassa ja osana sitä on tommonen paraati. Jengi vetää tuolla kaupungin kaduilla ja siellä on melkoinen härdelli ja sit siellä on semmonen avajaistapahtuma, mihin toi paraati johtaa. Lähdetään vähän kattelee, että miltä tää paraati näyttää noin niin kuin katsojan silmästä tänä vuonna. Mä olin viime vuonna tossa hässäkässä mukana, mutta nyt päätin sitten tai sain tämmöisen luvan, että voin seurata tätä vähän täältä sivummalta. Lähdetään katsomaan. Meine Damen und Herren, auch Sie herzlich willkommen in Nimwegen zur Eröffnungsfeier. Et mesdames et messieurs, je vous souhaite bienvenue à Nijmegen à l'occasion de Mars de 4 jours. Van heel de wereld zijn wandelaars naar Nijmegen gekomen of nog onderweg om dinsdagmorgen hier... Morjesta pöytään taas. Se olisi maanantai ja 15. päivä. Eilen oli se avajaisseremoniapäivä. Vähän paraatia ja sen semmoista, mutta ei sit oikeastaan siinä loppupäivästä enää tapahtunut mitään. Kyllä me käytiin kaupungilla pyörimässä, mutta ei oltu kauhean pitkään ja en kyllä ottanut kameraakaan mukaan. Oli eilen paraatissa, niin minkälainen keikka oli? No olihan se aikamoinen yllätys. Tietysti oli varoiteltu, että siellä on hulinaa, mutta ei ihan noin paljon hulinaa, että ihan kunnon festivaalihan tuolla oli. Ja Joo. varmaan 3 kilsaa mentiin semmoista lohikärmekävelyä tuolla kaupungin sisässä ja siellä oli varmaan 5 eri keikkalavaa ja ihmisiä niin tuhansittain katsomassa ja hurraamassa ja jopa suomalaisia Joo. tuli vastaan. Ja... Sitten vielä lopuksi pienet pönötykset kentällä siihen päälle. Joo, oli joku puhe sitten teille. Joo. Aika mieletön kokemus. Että... Kyllä, eli kannatti lähteä katsomaan. No kyllä Joo. näin voi sanoa. Joo, kyllä. Mites Akella lauantai meni? Joo, mä kävin tuossa täällä keskustassa tapaamassa mun Belgiassa asuvaa tuttua, niin käytiin sama keskustakierros tekemässä ja pääsin paraatin kattoon niin katsojan mallista. Joo, kyllä. Joo. Mukavahan täällä. Ilmassa on ilmeisen suuren urheilujuhlan tuntua. Kyllä. Joo, tää on vähän tämmönen kaksijakoinen tapahtuma, että tässä ensi alkuun niin pari päivää nyt tässä vaan pyöritään ja hyöritään ja ei oikein hirveästi. Tänään meillä oli tossa delegaation valokuvaus ja sitten semmonen alkupuhuttelu, mutta
mitään muuta ohjattua hommaa tänäänkään ei oo. Lähdettiin nyt sitten vielä kaupungille pyörähtää ja viimeisiä hankintoja tekemään ja sittenhän sitä joutaakin tonne leiriin niin painohiekkojen kasaamiseen ja mitä kaikkea muita valmisteluja meillä huomiseksi sitten on, kun 4.30 on huomenna lähtö. Niin, joo, kaikki hommat tehtävä valmiiksi silloin. Löydettiin tämmönen paikallinen militarialiike täältä. Tekee varmaan vuoden parhaan myynnin tähän aikaan vuodesta. Oli meinaan sen verran edustusta eri maista tuolla. Ihan jees, vähän pieni. Ei siellä nyt hirveästi ollut tavaraa, mutta ihan jees. Se rupees oleen, kuulkaa, maanantai-ilta. Kello 8 pintoja ja huomenna aamulla meillä olisi herätys. No se on aikaisin kyllä, koska lähtö on 4.30 paikallista aikaa. Eli joskus 2-3 välillä varmaan tossa herätys, joten meitsi lähtee nyt varmaan nukkumaan. Mut kiva, jos oot jaksanut katsoa tän videon. Tää nyt oli vaan tämmöstä alkupööpöilyä ja mitä tässä nyt on näitä kaikennäköisiä kissan ristiäisiä, niin huomenna alkaa sitten tapahtumaan, joten hei, pysy kanavalla, tilaa kanava. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukkua. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon, eli morjes!